Terve. Tervetuloa tänne Telemark Demo-tiimin suksihuoltokouluun. Mun nimi on Teemu ja mä kerron nyt teille, miten tämmönen Telemark-suksi huoletaan. Tää on tässä jo valmiina paikallaan, mutta No, tää on oikeasti laskettelusuksi, alun perin tehty sellaiseksi headin kädi, mutta toimii tellusuksena melko oivasti ja tämmösen yleisteluna varsinkin. Ehkä tällä nyt ei ihan vuorille kannata lähteä, mutta moneen paikkaan tämmönen puuytiminen suksi on aika oiva peli. No, mitä tällaisessa huoltamisessa sitten tarvitaan? No, totta kai tietysti nämä hiihtimet, mutta sitten vähän muutakin. Pari erilaista viilaa. Toinen tämmönen vähän pienempi, pikkusen hienompi. Tää on niin sanottu pohjaviila ja sillä vedetään, näytän kohta myöhemmin, mutta ihan vapaalla kädellä. Toinen sitten niin sanottu kulmapuolelle tuleva viila, pikkusen karkeampi ja se kiinnitetään tällaiseen viilatukeen. Näin. Sitten meillä on täällä voidetta. Ollaan lähdössä muutaman viikon päästä Argentiinaan Cerro Castorin Interskihiin laskemaan ja Tellu demojoukkueen kanssa ei nyt ole ihan varsinaisesti tarkkaa havaintoa siitä, että minkälainen keli siellä on, mutta luulisin, että sininen startti, -6, -12, tällä pärjää. Voide levitetään, tähän hätää ei löytynyt kuin silitysrauta, on olemassa myös sellaisia ihan tätä tarkoitusta varten tehtyjä voiden rautoja. Mutta silitysrauta käy tähän näin tarvittaessa ihan yhtä hyvin. Kannattaa valita sellainen ei-höyrymalli, koska sitten taas ne höyrymallin reijät on äkkiä täynnä sitä voidetta. Ja sitten ei myöskään kannata valita sitä rautaa, millä silittää vaatteita. Voiden aikana sitten poistetaan ylimääräinen voide siklaamalla, joka itse asiassa tästä pöydältä puuttuu. Se on mulla täällä pakissa. Ja otetaan vielä siklille pikku viila, jos sitä tarvii terottaa. Siklaamalla ylimääräinen voide pois ja sitten sen jälkeen vielä harjataan eri kovuisilla voideharjoilla. Sitten on tämmönen laiskamiehen varuste, joka on tämmönen akkupuraan kiinnitettävä voideharja, jolla saa kätevästi sitten lopuksi kaikki ylimääräisen tekemään. Mutta joo, mennään asiaan. Aloitetaan pohjapuolelta. Mä oon pistänyt tähän pikkusen pari kierrosta maalariteippiä ihan vaan sen takia, että saadaan se viilan kulma pikkasen tästä käännettyä sitä tästä pohjalta pois ja samalla ei myöskään viilata pohjaa. Viilasta tukeva ote. Ja noin, sanoisinko, että 45 asteen kulmassa tätä on hyvä vedellä tätä kanttia. Jos suksi on hyvin huolettu ja säännöllisesti, niin pohjapuolen viilaamista ei oikeastaan tarvitse sen enempää kuin että saa sen kantin suoraksi ja ylimääräiset kolhut sieltä pois. Ennen viilaamista on hyvä poistaa ylimääräinen voide suksen pohjasta, eli se vanha voide pois. Ja se tapahtuu ihan näillä harjoilla. No, tässä tapauksessa nämä sukset on laskettu niin harmaaksi tämä pohja jo valmiiksi, että siellä ei oikeastaan mitään ole, niin hypätään sen vaiheen yli. Mutta käytännössä se on hyvä tehdä. Ja näin käydään läpi koko kantti, kärjestä kantaa. Niin kauan, että ollaan päästy perille asti. No, mistä sen sitten näkee, että missä kohtaa se viila on purrut siihen riittävästi ja jos sitä ei osaa kädellä tunnustella. No, tämä kantti tummuu, ruostuu ja näin päin pois aina käytössä, niin siinä kohtaa, kun se kantin alta tai sen tumman ja sen ehkä ruostepilkkujen sellaisen alta alkaa paljastua niin sanotusti kiiltävää metallia, niin silloin lopputulos alkaa olla aika hyvä. Nyt alkaa olla molemmat pohjapuolen kantit valmiit ja siirrytään sivukantin puolelle. Suksi irti. Ja näissä on näissä puristimissa tällaiset ihan tätä varten olemassa olevat tämmöiset kiinnitys. Tai näitä voi sanoa leuvoiksi tai rullat, joilla tämä suksi tähän puristetaan kiinni.
ja näin se saadaan pysymään siinä tukevasti paikalla. Ja tota niin ihan sama homma. Kärjestä kantaa tai kannasta kärkeä ihan miten vaan, kummipäin haluaa. Tuo kantti sitten loppujen lopuksi viimeistellään vielä välineellä, jonka taisin unohtaa mainita. Eli tällaisella kanttikumilla. Tähän voi olla myös timantti, voi käyttää timanttiviilaa, joku käyttää pientä hiomakiveä, kuka vähän mitäkin, mutta yleensä kumi, timantti tai sitten joku pieni hiomakivi. Tällä poistetaan se lopullinen kierre siitä pois, mutta palataan siihen kohta. Eli viila kunnolla tukeen kiinni ja sitten sen jälkeen kannattaa muistaa se, että oikeastaan tässä ei niinku mitään muuta. Tämä on se, missä tässä voi niinku sattua jotain, jos tällaisessa hommassa ylipäätään voi sattua. Mutta se, että viila helposti lipsahtaa tästä kantilta ja se kantti murjauttaa tuohon peukalon juureen haava. Mulla on siinä, ehkä ei näy sinne, mutta useita arpia samassa kohtaa eri vuosilta. No mutta aloitetaan homma. Eli katsotaan, että se viila puree ja vedellään. Sama juttu siinä kohtaa, kun alkaa kiiltävä pinta näkyä ja kantissa ei tunnu mitään sen suurempia murjuja siihen jäävän, että kantissa tulee terävää, niin silloin aletaan olemaan niin aina siitä kohdalta valmis, mistä ollaan vielä. Näistä hedin suksista täytyy sanoa sen verran, että mulla on näitä muutamia ollut ja nämä on kyllä helkkari helppoja huoltaa. Nämä on hyvälaatuisia, näissä on hyvälaatuista metallia, kantit, nämä on valmiiksi suoria ja näihin saa niin helposti viilat puremaan ja lopputulos on hyvä. Jos tuntuu, että se viila ihan ottaa, niin sitä pystyy, voi pikkasen kääntää sitä silleen, niin että se on toisesta päästä vähän korkeammalla kuin täältä, tai etupäästä vähän korkeammalla kuin täältä takapäästä, niin sen saa ikään kuin sen viilan parempaan kulmaan tähän kantin päälle ja se haukkaa pikkasen paremmin sen. Ja myöskään se ei lipsahan niin helposti silloin tuosta kantin päältä pois ja tee sitä haavaa sinne peukalon juureen. No niin, nyt se alkaa olla aika hyvä. Sen pystyy testaamaan silleen niin, että hankaa kynnellä tähän näin. Ja jos kynnestä lähtee semmoinen ihan ohut pieni lastu, niin silloin se kertoo ja on merkki siitä, että kantin pitäisi olla terävä. No sitten se kantin viimeistely. Tää on hyvä tehdä aina kärjestä kantaa. Ja otetaan tää jo äsken mainittu kanttikumi ja aletaan vetää tätä kanttia tasaisesti kanttia pitkin yhdellä vedolla kärjestä kantaa. Sivukantti, pohjakantti. Vuorotellen niin kauan jatketaan sitä, kunnes kantti tuntuu sormessa, kun sitä kuljettaa tälleen näin, niin terävältä ja siellä ei ole mitään semmoisia röpelöitä. Eli tämä jättää tämä viila semmoisen pienen kierteen tuohon kantin reunaan ja se kierre kannattaa siitä koittaa viila tai kannattaa ottaa tällaisella kumilla tai sillä timantilla tai pienellä hiomakivellä pois. Nyt on saatu molemmat sukset kantit viilattua ja sekä viimeisteltyä. Päästään itse suksen voitelemiseen. Ja sitä varten käännetään suksi takaisin pohjapuoli ylöspäin. Pyyhkästään tästä pohjalta ylimääräiset roskat, ehkä jotain pientä kantinjämää muuta. Siihen on voinut tippua. Pyyhkästään ne tonne pois. Ja sitten sen jälkeen niin päästään aloittaa homma. Ja rauta on hyvä olla, jos on tämmönen mummolan malli, niin ehkä siellä ykkösellä, kakkosella. Sillä tavalla niin, että voide sulaa, mutta se ei savua. Niin silloin se on oikein. Ja nyt kun tosissaan tää on päässyt aika kuivaksi tää pohja, niin tämän voitelu varmaan, tämä on varmaan hyvä tehdä kaksi, ellei jopa kolmekin kertaa. Mutta perusperiaate on aina sama. Sulatetaan tätä voidetta. Täältä näin, lähdetään kärjestä. Annetaan sen sulaa tuommoisena norona tuohon suksen pintaan. Sitä ei tarvii hirveästi siihen niin kuin hölvätä. Oho. Jaa, työergonomia ei ole ehkä ihan kohdallaan, kun loppuu
raudasta johto kesken. No mutta nyt sitä pitäisi riittää. Niin, sitä ei tätä voida, tätähän tarvii nyt ihan loputtomiin hölvätä ihan sen takia, että sitä on vaan paljon enemmän sitten siklattavana pois. Noni, noin. Sitten rauta voiteen päälle ja lähdetään työntää täältä kädestä sillä tavalla, että voide sulaa ja leviää tasaisesti tämän suksen pohjaan. Tämä on muuten aivan liian kylmä tämä rauta. No ehkä nyt. No niin, nyt rupes toimii. Vedetään tämä voide tähän näin. Noin. Sitten kun voide on tasaisesti levitetty, niin otetaan suksi irti puristimista ja laitetaan se jäähtymään. Talvella moni koittaa oikaista tässä hommassa silleen, että nakkaa sen suksen pihalle jäähtymään. Silleenhän se voide tietysti jäähtyy nopeammin, mutta se ei kerkeä silloin imeytyä niin hyvin siihen suksen pintaan tai pohjaan. Ja siinä mielessä sen suksen on ihan hyvä antaa jäähtyä sisätiloissa. Ja siinä kohtaa, kun se ei ole enää lämmin se pohja, niin sit se on jäähtynyt riittävästi. No, sillä aikaa kun tuo tuossa jäähtyy, niin vetästään tähän toisen suksen pohjaan, niin voiteet paikalle. No niin, ensimmäinen suksi on jo siklattu ja toinen suksi on saatu, että tämäkin on jäähtymään ja kiinnitetty näihin puristimiin. Ja nyt ruvetaan käymään tää siklillä tätä suksen pohjaa läpi. Mulla on joskus aikanaan jonkun viilatuen matkassa tullut tällainen ihan älyttömän karhea viila. Ja en ole koskaan oikein ymmärtänyt, että mihin sitä voi käyttää, koska suksen pohjaa mä en sille ainakaan näyttäisi. Mutta tämähän on aika oiva tämän viilan terottamiseen. Saadaan siihen semmoinen sopivan terävä kulma, niin se puree tuohon suksen pohjavoiteeseen vähän paremmin. Nyt kun tästä katsoo tätä pöytää, niin huomaa, että tämähän on aika sottaista hommaa. Ja sen vuoksi joku sellainen tila näiden suksien hoitamiseen ja huoltamiseen voi olla niin kuin ihan paikallaan, minkä saa hyvin sitten siivottu. Autotalli, mikä tahansa varasto. Tai sitten taas tällaisella hyvällä kelillä, niin tietysti tämähän menee ulkohommina kanssa aika mukavasti. No minkä takia sitten oikeastaan, ennen kuin mennään tähän siklaamiseen, niin minkä takia tämmöinen niin kuin käsin suksen hoitaminen ja huoltaminen niin on ihan järkevää hommaa versus vaikka se, että käyttää sen sitten jossakin hiihtokeskuksen huollossa tai jonkun laskettelusuksia ja näitä tämän tyyppisiä välineitä myyvän urheiluliikkeen niin kuin huoltopalvelun hoidettavan. Itse kun tekee, niin no totta kai saa just sellaista, mitä haluaa. Ja sitten taas toisaalta mä väitän, että jälki, kun tämän tekee käsi, on huomattavasti parempi kuin mitä koneen jäljiltä. Konehuollossa on tietysti aina se hyvä puoli, että jos ajaa suksen oikein komeasti kiville ja kantissa on isompia lommoja, niin silloin ne on tietysti pakko viedä koneeseen. Mutta silloin kun ei mitään sen ihmeellisempää ole ja tämmöinen niin kuin säännöllinen huoltaminen, niin tämä on kyllä hyvä tehdä aina käsin. Mutta pidemmittä puhetta, aletaan siklaa tätä voidetta täältä pohjasta pois. Ja nimenomaan näin päin, että työnnetään sitä sikliä ja pidetään sitä sikliä tälleen niin kuin vähän kallellaan tässä peukalojen ja etu- ja keskisormien välissä näin. Ja murjotaan menemään tätä suksen pohjaa pitkin niin, että tämä kaikki voide lähtee tästä veke. Tätä ei tarvitse painaa tänne sen enempää, kun se riittää sellainen paine, että se voiteen saa siitä irtoamaan. Se lähtee tommosena pienenä muruna tästä pois ja leijailee tonne maahan. Ja näin tehdään niin kauan, että tää pohjasta kaikki ylimääräinen voide on irronnut. Sitten jos sitä voidetta on tuolla raudalla levittäessä mennyt tänne sivukantin puolelle, niin se on hyvä työntää tällä siklillä se kaikki voide sieltä irti. Niin näitä kantteja nyt kuitenkaan, kun ei ole tarkoitus ainakaan sivupuolelta voidella. Sitä paitsi nämä pitää paljon paremmin, jos siellä ei ole voidetta.
No niin, sitten näitä harjoja. Näitähän nyt on siis yhtä jos toisenlaista. On vähän tota niin, pienemmällä, matalammalla harjalla olevaa. Tota niin, tää on varmaan jotain oikeasti jotain hevosta. Sitten on tämmönen oikein kova nailonharja, millä voi sitten niinku tehdä ton viimeistelyn. Tai sitten tämmönen oikein hienojakoinen pitkällä tota niin, karvalla oleva teräsharja. Tän saa tänne uppoamaan aika hyvin tänne pohjaan. Tälleen kannata vetää kantteja, mutta tota, niin, tästä pohjasta nostetaan tätä siklauksen jäljiltä jäänyttä voidetta vielä ylös. Niin, että saadaan siitä varmasti sellainen, että siellä ei mitään oo. Sanoisin, että tää on jo tässä vaiheessa niin aika valmis mäkeen tää suksi, mutta tota, otetaan, nää on käytännössä kaksi samaa työkalua. Viimeistelyharja, käsikäyttöinen viimeistelyharja, sähkömoottorikäyttö. Akkukoneella vedettäessä niin pannaan tää pora pakille niin, että se täältä kun työnnetään kärjestä kantaa, niin se raapii sen ylimääräisen voiteen tohon eteensä ja sit se lentää tonne sivuun. Ehkä joku poran nopeusasteikolla 12 riittää tähän ihan hyvin. Noin. Tuossa on vielä jotain, vähän tuossa kantin päälle jotain pientä, mutta tää on hyvä. Sitten voi katsoa tämän pohjan vielä vähän valovasti, että onko siellä mitään ylimääräistä. Ja tota niin, kun siellä ei oo, niin sitten todetaan, että suksi on valmis. Noin. Semmonen oli Telemark Demo Team Finlandin suksihuoltokoulu. Nyt on tietysti vasta elokuu, mutta tota, niin, koska ollaan tosi hiihtäjiä ja rakkaudesta tähän lajiin, niin ei pystytä kesälläkään olla käpistelemättä näitä vehkeitä. Ja nyt on tietysti hyvä syy olla lähdössä sinne syyskuun alussa sinne Argentiinaan, Cerro Castoriin, niin tota, hyvä hoitaa nämä suksihuoltohommat tällaisena kauniina iltapäivänä tässä terassilla pois.